Katsotaan tällä videolla, että miten tämmöiseen S60 Volvoon vaihdetaan rajettavan päät. Tai ainakin yksi tapa vaihtaa. Miksi se on tommonen? Sinne tuli pökäli. Ei sen noin pitänyt mennä. Se meni särki. Eihän se ollut kotti vaan. Katsotaan miten ne sitä antautuu. Siellä on rajettavan pää, siinä on ulompi pää ja sitten tuolla on sisempi pää jossain piilossa. Otetaan ne siitä auki, jos saadaan. Ei lähde, niin ei lähde. Tällainen on lähtenyt muukin. Mitä meillä pääsee? Noin, sitten täältä. No joon kumma. Nyt, kato lähti. Se oli junttura, mutta se lähti. Sitten pitäisi saada tää toinen puoli. Box. Ei saa. Se on kiinni siinä, mutta ei oo kauan. Lähtihän se. Noniin, sitten lasketaan puolikkaat kierrokset, niin saadaan suurin piirtein samaan asentoon tuo. Eli 1, 2, 44. Jes, vihdoinkin. Sitten kumitötterö tuosta pois. Jaa, silloin se on nippu sitten laitettu tuo joskus kiinni. Eihän tämä tämmönen niinku nippusi, että täällä mitään tee. Ei tätä saa tuolla tiukalle. Nippusi. Sitten otetaan tämä pötkylä tästä pois. Nui. Tuonne on kyllä varmaan päässyt moskaan. Eipä sille maa mitään. Sieltä on varmaan rasvat lähtenyt. Sille maa mitään. Pyöräilyttäis tosta vähän rattia, niin se paljastuu sieltä. Ui. No eihän sitä tällä saa. Minulla leuvat näitä tuohon. Tuossa on tommonen tyhmä pyöriä ossus. Miksi se on tommonen? Se on niinku pyöriä. Sitten tuolla juuressa on avainvälille. Tai siis avainkolo. Millähän ihmeellä tuo pitäis nyt sitten saada. Tää vissiin alkaa taas rälläköimme. Rälläkkelaulla. USA on koko vittuelta tuo avain. Sitten onko rajetangon sisäpäällä jotakin työkalua? Onko se semmonen niinku yleismallinen vai paljonko? Oho! Juu, ei. Siis onko se ainoa vaihtoehto? Okei. Okay. Juu, no niin, mä kehittelen jonkun oman työkalun sitten. Noin. Siinä on yksi tasainen kohta. Toiselle puolelle sitten samanlainen, mistä voi vääntää tuolla isolla jakaarilla. Noin. Kokeillaan tosta saada väännettyä se auki. Parempi olisi toimia. No, ei no ihan tasaiset kyllä on. Ui saa. Sehän lähti. Noin vaan. Semmosen se vaati. Pienen modauksen. Se on semmonen. Pannaan sitten vähän rasvaa tuohon hammastangolle. Tuo näyttää siltä, että sillä ei ihan hirveästi oo tuota rasvaa, niin mä vähän laitan sinne. Pannaan sinne tämmöstä superkreasea. Tässä on molybdenisulfidia mukana. Niin laitetaan tätä vähän tuonne hammastangolle. Putsataan vähän ensin. Joo, tänne on selkeästi päässyt tuosta suojakomin läpi tavaraa. Puhdistetaan hampaat. Noin. Sitten
Sitten ruikataan sinne vähän uutta rasvaa. No, sinne tuli pökälä. Missä se minun meisseli on? Tuossa. Noin. Koitetaan saada sitä tänne syvemmällekin. Noin. Sitten kai me laitetaan uusi nivel siihen paikalle. Tämä töttörö tulee tuohon. Noin. Siinä on uusi rajoittanut pää. Siinä on vanha. Tuo vähän tommoinen. Se pyöräytetään siihen paikalle. Ja sehän on vissiin semmonen 90-100 Nm tuo kiristysmomentti tolle. Niin on tämmönen 40 sentin varsi tässä, niin sehän tarkoittaa sitä, että jos mä tosta päästä väännän, niin mä tarvii semmosen reilu 20 kiloa voimaa, niin te saadaan se aika lähelle. Eli kuvitellaan, että nostetaan 20 kilon levypainoa tästä avoimen päästä. Joo. Noin. Se kiinni. Kertakielon päälle. Noin. Ja se nyt on kiinni. Sitten pannaan tää. Tai itse asiassa ajetaan tuo ratti tonne toiseen laitaan ja on tuo sukka päällä. Joo, tuohon tuli päähän sitten se pikkuklemmari. Nyt mä käännän vähän tätä rattia taas. Sieltä tuli se esille. Sitten onko tuo puhas? Otetaan ihan vähän tuolta kartiostakin. Rovasti vaan. No, se on varmaan ihan hyvä. Likaisella pyyhkeellä loput. Ja näissä on sitten merkintä, että kummalle puolelle nuo menneet. Tässä on LH eli left hand, eli vasen käsi. Sittenhän tuohon laitetaan tuo pitusmutteri. Kierretään se nyt tonne hyvään matkaan. Noin. Kesti se on varmaan ihan hyvä siinä. 1, 2, 3 ja 4. Noin. Nyt sen pitäisi suurin piirtein olla samassa kohti kuin vanhakin, mutta täytyy tää silti käyttää aurauskulumien sääjössä. Tää kierrosten laskeminen auttaa siihen, että päästään ylipäätään ajamaan sinne kohteeseen. Sitten käytetään toi tonne. Noin. Muttetri paikalle. Oho, karkas. Ja nää on tämmösiä lukkomuttereita, missä on tämmönen metallilukitus. Tuo on vähän tämmönen ovaalimallinen toi. Joo, se pitäisi kiristellä sitten siihen. Tuonkin pitää kiristellä ja sit pitää laittaa tuo klemmari kans kirjelle tuolta. Ensin laitetaan se niin tiukalle kun saadaan käsipelillä. Noin. Katsotaan, että ne molemmat hampaat tästä meni yhden reikiin. Ne taisi mennä. Tää on mukavan timmi. Nyt sitten pihteellä painetaan tuo. Noitten klemmareitten puristamiseen on ihan tämmöiset omat pihit. VO, völli, kaitse, kummi, vitsa, pingutustangit. Eli vetonivelen pannan kiristyspihdit. Tämmöiset pingutustangit. Katsotaan miten se saa tuolta. Hyvin. Tuosta saa nätisti. Mä en näe kyllä onko sen. Ei se ottanut. Ei perä. No niin, se meni pieni. Voi pastilli. Nämä pihit oli vähän huonot. Voisi olla, että käyttäjässäkin oli vika. Oi saakotti viekkä. Ei sen noin pitänyt mennä. Nää on vähän jotenkin omituista nää pihit, kun nää aukaisee, niin tää ei mene niinku alas tää. Näyttää vasaralla lyödä, että se mennään. Noin. Nyt se sais niinku perille. No on se aika hyvin siinä varmaan. No, jospa se pyssyy. Ei sitä ainakaan saa käsiin tällä liikutettua. Meni se aika tiukalla. No, se on semmoinen. No niin, tää sitten laitetaan 18 sillä kiinni. Mitähän tähän oli sitten toi momentti. Se on semmonen sopiva. Eli pannaan tää ensin kiinni ja sit pannaan toi mutteri tosta vielä tiukalla. A few moments later. Tää ihme. Niinkö se nyt pyörii sitten vain läpi.
Niin, pitää siitä kiinni. Saahan sitä veivata tuossa. Niin paljon kuin haluaa. Onpa tiukka lukko, mutta se sitten kuuluu ollakin. Että se ei aukeile sitten siellä itekseen. Mutta mä en tiedä paljon tähän on momentti. Olisiko se semmonen tuon verran ainakin. Ehkä vielä vähän. Karkaa koko juttu. No, sitten pannaan tuo taisi olla, mikähän tuo oli. Oliko se 19? Se on 21. Ei, 22. Se on 22. Sitten olisi täältä toiselta puolen vielä rajettangon päät irti ja onpa se tiukas. Ei saa. No vähän tämmöstä jotakin motoksin irrotusöljyä. Ei saa. Ei onnistu. Pitääkö täälläkin mukaan alkaa rälläkäymään? On tässä osin. Tästäkin lasketaan nyt sitten kierrokset. Eli 1, 2, 3, 4, 6, 4, 7, 47. All Sprite. Joo, tästäkin piti katkaista tää mutteri. Se oli niin tiukalla. Mut nyt se on siinä. Noin. Leilipperi. No aloikoppa siinä. Joo, tää pitää leikellä samalla. Kuin tuo toinen puoli. Jos sattuis lähteä. Ai. Täällä on vähän jatkovartta tuo. Ei se pyörii tuo. Nuo pihit läpi. Nyt ne on ainakin kiinni. Nyt jos se lähde, niin ruvetaan rälläköimään. Eikö se luistaa vaan? Joo. Alkaa laikka loppuun kesken. Jää. Lähti nappi irti tosta Parksideista. Se meni särki. Pirki. Kaikkia sitä. Pois tieltä. Sen kummako se nyt lähtees. Onko se kuuma? On. Huhhuh. Eihän se ollut kotti vaan. Semmonen. Huhhuh. Voi vaan. Nyt loppuu huumori. Turtus siihen.